seuraava kappaleen alussa. Soitamme teille 6,5 sekuntia lampadaa, jätkät. Siinä ajassa ehtii tehdä vaikutuksen, mutta ehdin vielä munaan. Minä ehdin munaamaan jo siinäkin ajassa itseni. Ja heti kappaleen alku, nyt jätkät hereillä. Tässä voi olla teidän tulevaisuus kyseessä. Tässä on paljon pelissä. Asuntolainetta kaikki. Keskeltä merivesi lainehtii ja rannat on kuin meille. Keskeltä merivesi lainehtii ja rannat on kuin meille. Sievä ja sorja se olla pitää, äyrin poika hyvin. Sievä ja sorja se olla pitää, äyrin poika hyvin. Jala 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 vei, jala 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 vei. Hei! Jala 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 vei, jala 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 vei. Hei! Silloin kun sattuu se kohdalle, niin huippuissa saatiin tempo. Antti Kuhonen!
okei. Sitten pannaan tää Tampereen poika Framille. Tai siis tähän on vittu Kauhavalta, mutta se asuu täällä. Naiset! Kaikki naiset, jotka ymmärtää jotain kattotekniikasta, nyt kannattaa olla hereillä. Nimittäin Passossa Suomen seksikkäin kattoinsinööri. Kaikkien insinöörien äiti, joka ei tee virheitä musiikissa eikä elämässä. Hyvät naiset ja herrat. Kaikkien YH-aitien kauhu, Mikko Pajuvirto! Takana keskellä. Huomatkaa, vangitseva hahmo. Hyvät naiset ja herrat. Kaikkien karhujen karhu, Ville Karhu! Sitten naiset, minusta katsottuna vasemmalla, teistä katsottuna oikealla. Pitkien parisuhteiden erikoismies. Suuseksin Nikolai Romanov, tantraseksin Sting. Ainut harraste jääkiekkoilla, jolla ei ole vielä missivaimoa vielä. Mä taista herät. Kielitaito, saksa täydellinen, kännissä Ranska ja Italia välttävä. Ei tanssi nopeita muuta kuin taivaalla ja tahkolla. Hyvät naisten, Matti Pöllivä!